2, 3. Pamni vielä ketään. 11! Niin se sanoi hyvä, että niitä on 20 sitten. Elää. 15! Oota niin kauan, että me päästään tänne, koska muuten sä pääset juoksemaan. 5, 4, 3, 2, 1. Välikää! Ota lippu, suojaa. Suojaa, joo. Joo. Taulu takana. 2. Mulla on 2 täällä. 2 punaises. Jep. Granaatti! Asuma! Hyvä, hei. Joo. Wow, ikkuna tässä, punainen mökki. Salminen pois lipulta, mut kerkes painaa. Vasemman puolen lipul tippu. Ei näy. Hyvä. Meillä on lippu ihan just. Osuva. Osu. Joo. Ja katso ylhäältä. Oi, teltan takana. Lippu. Lippu pitäis käydä painaa. Suoja. Tai ainakin lähtee vilkuttaa, en tiedä muuta. Osuva. Varo tuot voi tulla kuteen. Sitten se riittää, että joku jäisi pitämään sitä, tai kaksi jäisi pitämään sitä. Kaksi jäisi pitämään sitä. Yksi kun on kopissa, se pystyy pitämään tosi hyvin tätä keskustelua. Takana. Kun sä oot lipun takana, niin sun ei tarvitse katsoa siihen oviaukkoon, mistä vihut tulee. Se riittää, että sä näet vaan sen kopin. No niin, lähtee saman tien, ne on valmiita jo. 15! Me mennään tonne. Joo, mene sä sinne ylös. 3, 2, 1. Väli käy! Kulma. Kulma pois! Se on Salminen mun kulma.
Vanki yläkertaa menee 1. Vanki alakerta 1. Mikä muiden lippujen tilanne? Neutraaleja vissiin. Joo. Mä lähden kokeilemaan sun toisen puolen. Oiko? Kun tuu mukaan. Keski meillä. Trukin takana. Toimisto, varo! Mä suojaan. Jonkun pitää ampua tonne vanille alas. Op. No voi. Sekunnin liian myöhään, tajus. Keskikoppi punainen tyhjennetty vihollisista. Sori. Trukin takana se muuri. Vanin takana myös.